Suomessa kaikki on kuullut. No niin. Ja tota, ja sit se pääsee johonkin Villiä talent show tuomaristoon. Joo, aidossi. Se oli ihan, se on niinku, se on kova veto mun mielestä. Hmm. Ja yksi tosiaan, yksi biisi kuultu. Niin. Aha, koirattaa raiska kissa. Oho. Jumalauta, nyt tuli muuten viraalivideo, hei. Kato. Nyt pistetään YouTube-hittiä, vittu, tulee. Kato, kaksoset.